Maaliskuussa ei ollut oikein tullut kunnon talvea vielä Helsinkiin. Nyt lähdettiin sitten Sveitsiin Jannen, Niko ja meidän ranskalaisen kuvaajan Jon Vitalin kanssa. Mentiin Le Crozetsiin edellisvuodelta tutuille paikoille. Lähdettiin koittaa, että jos saataisiin putskua kuvattua. Tule. Ei tule. Valkureista meillä oli vähän huonompaa säätä, että jouduttiin venailemaan kämpillä, että aurinko alkaisi paistaa, mutta me kuitenkin päätettiin lähteä mettään kuvailemaan kaikkea pikkujuttuja. Laskettiin niitä ja otettiin pikku tuntumaa siihen putskun laskemiseen, kun kaikki oli kuitenkin vuosi vierähtänyt siitä edelliskerrasta. Teo liittyi meidän jengiin pari päivää myöhemmin. Sitten se päivä ei kyllä mennyt ihan nappiin kenenkään osalta, että aamupäivästä mä hyppäsin yhtä puuta päin, satutti selkän ja sitten meikin joutui lähteä tonne kahvilaan huilaille ja pojat tuli perästä sitten, että Teo oli satuttanut polvensa. Okay? Se oli aika lailla Teo reissu siinä. Ja Teo ja Jannen pannuista huolimatta ainakin Niko sai siltä päivältä sotia. Pelasti sen päivän. No, don't do that. Janne! 3, 2, 1. Pannultahan tuolla reissulla ei oikein vältytty. Mä olin telonut edellisenä päivänä just vähän polvea. Otin sitten kuvia vaan sillä yöllä hyndällä. Niko sitten siinä sessareiden loppupuolella. Se väänsi aika pahasti selkänsä siinä, kun hyppäsi vissiin vähän vanhoihin jälkiin. Siinä sitten jonkun aikaa jouduttiin miettimään, että joudutaanko tilaa helikopteri vai pääseekö sitä laskemaan alas. Onneksi oli sen verran kunnossa, että pääsi kuitenkin omiin jaloin alas. on porukalla aina mukava olla laskea päkkäriä, kun kaikki on kavereita keskenään ja kaikilla on kuitenkin saman verran apaattiaralla kokemusta siitä, että ei oikeastaan kellään yhtään, että kunhan mennään sinne tehdään hyntä ja toivotaan, että ländätään, mutta kyllä se onkin tähän mennessä tuottanut tulosta. I think it might take a while. Yeah, but it's pretty good inside here. We came here yesterday after we jumped step down in Le Crozet and started building this jump right here. We didn't quite finish it yet yesterday, but now it's starting to look good. It's gonna be ready soon, and it's gonna be the first one to jump it, and I think it's gonna be good. You're gonna be the first to hit. Yeah, I guess so.
Ai! Landed. Vähän jäi hampaankolo, että tää oli ainut putskureissu tälle talvelle. Et olis halunnut käydä enemmän, mutta jäi sit niin lyhyeksi toi talvi oikeastaan koko sen lumitilanteen takia, että ei kerennyt sitten käymään. Mutta onneksi tältä reissulta saatiin nyt jotain matskua ainakin leffaa varten. Vaikka tuli niitä loukkaantumisia, niin ihan hyvin loppupeleissä meni.